Joulukalenteri avautuu. Luukku 4. Ei, tie päättyy. Tässä on ihan vitsisti lunta. No se varmaan tarkoittaa, että me ollaan nyt perillä Korvatunturilla. Mentiin. Me pukki etitään, ei siitä näy missään. Täällä on paljon lunta, enkä näe unta. On joulukuu nyt, ja pukki lähtee nyt. Ja Chinchillaan kanssa me täällä seikkaillaan. Joulukuu, lunta paljon on. Hei misteri, me ratkotaan ja vähän sekoillaan. Joulukuu, lunta paljon on. Kohta ollaan perillä ja joulukin jo on. Hei, me ollaan nyt varmaan Tonttukylässä. Moi Tonttu, tiedätkö missä pukki on?